Ulkona on komea sinitaivas, kuulas, kirkas päivä, alkutalven myöhäissyksyn päivä. Maassa kuuraa. Pentti, onko tämä sulle nyt myöhäissyksyä vai alkutalvea? Miten sun vuodenkiertoos tämä ajoittuu? No kyllähän tämä on sitä talven alkua ja minulla sitä, jolloin mä siirryn mailta vesille, eli jäille. Ammattikalastaja minä olen ollut sitten viimeiset 54 vuotta. Ja tämä on nyt sitten sitä viimeistä vaihetta, jolloin viime talvelta kaikki ne sotkuineen laatikoihin pantuja verkkoja täytyy selvittää siihen kuntoon, että ne juoksee avantoon. Ja tässä on nyt se vaihe menossa, mutta talveahan tämä on joku, se on siirrytty tähän kalastukseen. Istutaan siis Pentti Linkolan pirtissä Sääksmäellä Ikkalan kylässä. Pentti, sut tunnetaan lintumiehenä, kalastajana, kirjailijana, ajattelijana, sydänjuurias luonnon ystävänä. Mistä sun luonnon harrastuksesi on aikanaan lähtenyt? No sehän on yleensä selittämätöntä, että miksi toisissa ihmisissä on, mikä se geeniperintö sitten on, toisissa on se luonto ihan elämässä etusijalla. Sitä nyt on kerta kaikkiaan semmoinen, että luonto on tärkeämpi kuin inhimillinen kulttuuri, joka on siis mielenkiintoinen, mutta ei ollenkaan sillä lailla sydämen asia kuin mitä luonto on. Sä olet innokas lintumies. Sut tunnetaan lintukirjojen tekijänä jo 50-luvulta ja edelleen olet aktiivi lintuharrastaja. Sekö vei sut mennessään metsään, jos niin voi sanoa? Niin, vai veikö metsä minut sitten lintujen pariin, mutta että kyllähän näistä luonnon eliöryhmistä niin linnut on ollut se läheisin mulle. Ja sekä ei oikeastaan pidä paikkaansa paljon enemmän kuin lintuja, niin mä kyllä ihailen ja ihmettelen koskemattomia aarniometsiä ja yksittäisiä puita, vanhoja uljaita puita, haapoja, mäntyjä, suuria kuusia ja sitten tietysti niiden koko yhteisöä, siis metsää kokonaisuudessaan kaikkineen, että mähän käytän ihan näitä samaa terminologiaa, ajattelenkin vähän samalla lailla kuin uskovaiset, uskonnolliset ihmiset, jotka puhuu pyhästä ja mullekin metsä on pyhä ja koskematon ja loukkaamaton ja sen takiahan mä olen sitten ilman muuta hakauksessa metsätalouden tai ainakin metsätalouden noiden raaimpien muotojen kanssa, että muistan siinä vaiheessa, kun rupesi nämä Hämeen metsät häviämään lohko loholta ja niistä rupesi pelkäämään sitä kevättä. Talvi meni kalastuksessa ja jäillä ja mitä teitä myöten silloin kulki, niin kannokothan oli lumen alla. Sitten kun lumet suli ja nämä kannokot ja aina uudet kannokot paljastui entiset, niitä oli rakkaita metsiä tietysti näissä pitäjissä vaikka paljon. Ja kun yksi toisensa jälkeen niistä oli sitten kannokkona ja raiskiona keväällä, niin kyllä mulla oli semmoinen vaihe elämässä, että mä ajattelin, että mä en jaksa jatkaa ollenkaan. Sä kuulit hyvin paljon koko Suomeakin ajatellen. Voi sanoa, että melkein joka pitäjässä, sen aikuisessa pitäjässä, aina tuolta 50-luvulta lähtien, aikaisemminkin jo. Joo, no mähän sitten kun mä vapauduin siitä koulun pakkopaidosta, joka oli hirveä, ja sitten vielä siitä turhasta, lyhyestä yliopisto-opiskelusta, joka jätti semmoisen trauman, että mä en esimerkiksi mitään tietokirjallisuutta lue koskaan. Mä sain tästä tieteestä sellaisenaan niin tarpeekseni, mutta silloin oli sitten avautu tämä ensin nämä kotiseudun Hämeen metsät ja sitten koko Suomen metsät ja sitäkin myöskin semmoisella varjollahan mä sitten kuljin, että mä inventoin silloin sitä häviävää muuttohaukkakantaa ja sitten maakotkaa ja huuhkajaa, jotka oli myöskin ihan tuntemattomia lintututkimukselle siihen aikaan. Ja silloin kuljin sitten, mähän laskin joskus, että silloin siihen aikaan 50-luvulla oli 550 pitäjää tai kuntaa Suomessa ja
250 muistaakseni mä laskin tehneeni maastoretkiä. Mä olin vähintäänkin päivän näissä 250 kulkenut metsässä, mutta useissa ja monissa sitten niitäkin oli semmoisia, että vuosi vuodelta seurasin. Se oli se Suomenselän, Pohjanmaa, ne erämaapitäjät, Lestijärvi, Halsua, Perho, aivan kerta kaikkiaan totisia erämaita, niin ne oli hyvin läheisiä mulle silloin. Ja sieltähän mä juuri muistan sitten tämän metsätalouden kehityksen. Siihen aikaan ei ollut kenelläkään ihmisellä varmaan maailmankaikkeudessa semmoista edes mielikuvaa, että voisi olla joku tie, joka ei johda taloon. Mutta sitten keksittiin tämä varsinainen innovaatio, että ruvettiin rakentamaan soritettuja teitä erämaihin ja metsiin. Ja eihän siinä kestänyt hirveän kauan ennen kuin sitten oli jo metsäautotieverkko niin laaja, että yhteispituus laskettiin, että se oli jo suurempi kuin koko Suomen muun tiestön. Mutta että nopeasti tämä kaikki kävi ja jouduin tätä alusta saakka seuraamaan. Syvät metsäthän katosi se koko erämaa, mitä oli täällä etelässäkin. Kyllä sitä sai kulkea täälläkin aika monta kilometriä suoraan ennen kuin törmäsi tiehen. Minkälainen se sen aikuinen metsä oli, kun siellä nuorena miehenä kuljit? Miten kuvailisit sitä metsää? No mähän pääsin näkemään vielä kyllä näitä koskaan hakkaamattomia erämaita. Sitähän puhuttiin tuolla pohjoisessa ja Peräpohjolassa ja Kainuussakin oli semmoinen nollaraja, jonka takana ei ollut hakkuita ollut koskaan ja johon ei päästy silloisella tekniikalla kohtuudella. Valtavat alueet Suomea oli täysin koskemattomia, mutta sen sijaan oli sitä, mistä pääosa näistä Hämeen metsistä ja Suomen metsistä muuallakin, niin oli näitä varovaisia poimintahakkuita tehty ja tämmöisiä metsiä, mistä oli sitten harvakseen otettu tukkipuuta. Niin niitähän oli sitten esimerkiksi tämän Hämeen metsät kauttaaltaan, että se ylispuusto oli siinä 80-120 vuoden ikäistä puuta. Siihen aikaan oli joitakin pieniä alueita, mistä oli kaadettu, että oli jätetty vain siemenpuumännikkö. Ne oli ne valtavat kilpikaarnamännyt sitten niillä siemenpuualoilla ja lakkapäisiä mäntyjä kalasääskelle sopivia. No nehän on kaikki nekin kadonneet. Ne on kaadettu ne siemenpuut sieltä ja ensin takamaat ja sydänmaat. Nehän putsattiin. Ja sitten viimeiseksi oikeastaan vielä tällä vuosituhannella oli vielä täällä kylien reunoissa ja peltojen reunoissa ja teiden varsilla oli näitä 100-vuotiaita kuusikoita. Kuustahan se täällä on, se valtapuusto ja joku vanha haapa ja koivu siellä seassa. Mutta että nythän nekin on sitten lähteneet, että täällä on paljon semmoisia, jotka on hakanneet metsänsä niin, että ne on kaikille myrskyille ja tuulille alttiita seinävieriä myöten. No metsät on muuttuneet vuosikymmenten aikana ratkaisevasti. Kuten sanoit, että joskus tuntuu, ettei jaksa enää. Millaisena näet tämän päivän suomalaisen metsän? Niin, mä en nimitä metsäksi, musta puupelto on asia erikseen. Ja puupelto siis tämmöinen tasaikäinen taimistopöheikkö, olkoon se nyt sitten jo vanhimmat ne 6-70-luvulla ne ensimmäiset aukot, niin nehän kasvaa jo sitten siis 4-50-vuotiaasta nuorpuustoa, semmoista reidenpaksusta puuta on jo niissä, mutta että tuolla maastossa kulkiessa niin mä näen ne puupeltoina, joka on yhtä kaukana luonnosta kuin vehnäpelto ja ohrapelto, että mä en kutsu niitä metsiksi. Siis metsät on, ei ainoastaan muuttuneet, vaan hävinneet. Ja näitä on nyt sitten se muutama prosentti sitten jäljellä sitä semmoista, joka täyttää metsän kriteerin. Tuossa pyörähdettiin sun pihapiirissä ja näytit muutamaa puuta tuossa, komeita kilpikarnasia mäntyjä, mahtavia kuusia. Ja totesit, että siinä on sulle puun mitta. Niitä ei juuri taida Suomen metsistä enää löytyä. Mä kutsun puuksi vasta sen jälkeen sitten, kun siitä ei sylimitta ylety ympäri, niin että sormet ei tapaa toisiaan. Ja siihen saakka se on taimi, mutta tietysti varttuneet taimet jo
saattaa herättää kyllä jo sympatiaa silloin, kun ne rupeaa lehentelemään sitä puun mittaa. Mutta että niitähän on äärimmäisen vähän, niitä on eniten kaupungeissa ja kaupunkimetsissä ja taajamissa. Siellähän on hienoja puustoja. Ja senpä takia osittain sen takia joudun välillä matkustamaan Helsinkiin nähdäkseni Kaivopuistossa ja Lauttasaaresta ja Meilahdessa ja Laajasalossa ja Keskuspuiston lisäksi niin nähdäkseni komeaa puustoa. Mutta että maaseudulla ne on ani harvinaisia. Semmonenhan olisi siis suomalainen koskematon metsä, että ylispuusto olisi tuommoista, että sitä ei syleilemällä yletä ympäri. Että se on itse asiassa, ne on varsinaista oikeaa suomalaista metsää, jossa on tuommoisia puita. Ja kaikki muut, jopa nämä, mitä mä joihin mä totuin kiintymään, nämä 100-120-vuotiaat, josta oli parhaita tukkipuita viety ja vanhimpia, niin jopa ne on tietysti, nekään ei ole enää sitä alkuperäistä suomalaista metsää. No sä olet kantanut kortes kekoon auttaaksesi tilannetta ja vuonna 1995 perustit Luonnonperintösäätiön, jonka tarkoitus on suojella pysyvästi tällaista vanhaa luonnontilaista metsää. Joo, no sehän oli mun haaveeni jo kauan, mutta silloin tietysti kun oli lapset elätettävinä, niin mulla ei ollut sitten rahaa, mutta sitten kun sitä rupesi hiukan karttumaan mulle tässä askeettisessa elämäntavassa jää tietysti ylitse, jos vaikka tulot olisi aina alle keskimääräisen suomalaisen tulotason, niin sitten mä rupesin haaveilemaan sitä, että mä saisin ostaa metsää, jonka rauhoittaisin, koska kunniaksi tälle muuten vihon viimeiselle suomalaiselle yhteiskunnalle, niin meillä on kuitenkin se lainsäädäntö, että meillä voidaan rauhoittaa metsää pysyvästi, ylisukupolvisesti, ikuisiksi ajoiksi ympäristöministeriön ja ympäristökeskusten kautta. Ja siitä mä olin selvillä, että jos vaan saa tämmöisen metsän ja saa sille sitten tämmöisen rauhoituksen, niin sepähän siinä säilyy. Tämä Luonnonperintösäätiön metsärauhoitus, siis yksittäisten luonnonystävien pienemmillä tai suuremmilla lahjoituksilla tai lahjoitusvaroilla, niin sehän on sillä lailla poikkeaa näistä ympäristökeskuksen Metso-ohjelman rahoituksista, että ne tehdään verovaroilla. Mutta hirmuisen vaikea oli alkuun ennen kuin löytyi näitä ensimmäisiä. Ja sitten vasta on myöhemmin tämä etsintä ja neuvottelumenettely meillä sitten parantanut sillä lailla, että nyt niitä on löytynyt. Niitä viimeisiä sirpaleita, sehän on semmoista viime tingan pelastustoimintaa. Joka päivä on jossakin menossa hakkuu vielä semmoisillakin näillä viimeisilläkin säilyneillä luonnontilaisen kaltaisilla ikimetsillä. Mutta että on sitä sieltä saatu pelastetuksi, niin kuin on saanut tahollaan ympäristöministeriö sen Metso-ohjelman puitteissa. Mehän ollaan niin kuin rinnakkain sen kanssa toimitaan. Ja niillä on ehkä vähän väljemmät kriteerit. Me kyllä pidetään niin tarkalla se, että ei siellä sitä sahakantoa saa näkyä. Me ollaan oltu aika lailla meidän säätiötoiminnanjohtaja lähinnä, jonka on nyt sieluna tässä Anneli Jussila, joka hoitaa suurimman osan näistä maastotutkimuksista ja samaten näistä myyntineuvotteluista. Niin semmoinenkin oli kerran, että ympäristökeskus oli käyttänyt kaikki vuoden määrärahansa, mutta sitten niille tarjottiin semmoista, se oli tuolla Pohjanmaalla, tarjottiin semmoista hienoa metsäaluetta ja niillä ei ollut rahaa ja ostaa sitä. Ja se sikäläinen tarkastaja, ylitarkastaja, mikä olikaan tutuksaan, se tuli se poika, niin se sitten otti yhteyttä ja kysyi, että olisiko meillä rahaa sitten ostaa se. Ja niinhän siinä tehtiin sitten, että Luonnonperintösäätiön rahalla se saatiin sitten ostetukset. Siinä niin kuin tuettiin tätä valtion rahoitustoimintaa ja monessa tapauksessa on ollut sitä yhteistoimintaa ja neuvotteluja, että kumpi ostaa ja kummalla rahkeet kestää. Mistä te löydätte nämä metsäkohteet? Onko teillä verkosto tuolla maakunnissa, joka retkeilee ja etsii, vai tarjoako maanomistajat jopa itse teille metsäänsä? Harvoin on maanomistaja itsekin tarjonnut
lahjoituksenahan me ei olla saatu siis muuta kuin rahaa, ja Lapissa on yksi semmoinen täysin lahjoitettuna saatu rauhoitusalue, komeaa semmoista Metsä-Lapin vanhaa aihkia, mäntypetäjää. Mutta että kun tämä nyt on tullut tunnetuksi tämä säätiö, niin eri taholta tulee noita vihjeitä, että siellä olisi semmoinen metsä, joka mahdollisesti olisi sitten myynnissä, taikka semmoisia tulee paljon, että siellä olisi semmoinen hieno metsä ja on niissä koetettu sitten käydä ja saada joku neuvottelu aikaan, mutta eihän voi vaatiakaan, että ihminen möisi metsäänsä, eikä kaikki suinkaan myy. Tai usein ne on näitä sukupolven vaihtoja, joihin päästään sitten väliin, kun vanha polvi on säästänyt metsäänsä koskemattomana. Ja nuori sitten saattaa valita sen vaihtoehdon, että myy sen täydestä puuston arvosta sitten meidän nyt yli 30 alueesta. Ne on eri kokoisia, että eihän se lukumäärä kerro paljon, mutta hehtaareita onko niitä 500-600 hehtaaria, joka ei sekään ole vielä paljon. Mutta puustoahan niissä on sitten niin paljon, että kyllä ne vastaa 2000 puupellon, sanottakoon sitä talousmetsäksi tai puupelloksi, niin semmoisen puuston määrää, että puutahan meillä näissä on sitten kyllä paljon. Ja ennen kaikkea sitten aarniopuuta. Ja te nimenomaan pyritte hankkimaan näitä alueita Lapin läänin eteläpuolelta juuri sen takia, että täällä ei ole kuin 2% suojeluksessa. Joo, sehän tietysti täytyy aina muistaa, että se mikä on se, mitä esitetään, että kuinka monta prosenttia Etelä- ja Keski-Suomen metsistä on suojeltu, niin se ei kerro ollenkaan sitä, että kuinka monta prosenttia on sitä ikimetsää, sillä suuri osa näistä suojelualueista, jopa kansallispuistoissa, niin kuin Liesjärvellä Seitsemisessä, on niitä valtion talousmetsiä, jotka on liitetty ennallistumaan. Ne on vielä harvennetun kannokkoisen talousmetsän, ei aukkona, mutta kuitenkin tämmöisten harvennettujen metsien asteella. Mutta ne ei suinkaan näitä koskemattomia ikimetsiä. Sanoit, että niitä on tällä hetkellä 500-600 hehtaaria säätiön rauhoitettuja metsiä. Ootko itse kerinnyt retkeilemään näillä alueilla? No mä en ole itse asiassa kaikkia nähnytkään niistä, mutta osassa olen tietysti käynyt montakin kertaa ja 3 niistä on sitten minun säästö- ja perintörahoillani ostettuja. Mutta niitä ei ole tässä lähellä ollenkaan, että mä nyt kovin monta kertaa niissä käy, eikä ne sitä varten ole perustettukaan, että ne olisi omiksi retkeilualueiksi. Kyllähän se on niin kuin aikanaan Metsähallituksen silloinen pääjohtaja Piha yhdessä neuvottelussa näissä, jotka on joutuneet tätä raakalaismaista metsätaloutta harjoittamaan, niin niissähän on kyllä kuitenkin se usein pohjalla semmoinen metsän ja luonnon ystävyys, niin hän määritteli sen näillä rauhoitusalueet, luonnonpuistot, että eiköhän se ole tärkeintä itselle ja luonnonystävälle se tietoisuus, että siellä on semmoinen koskematon metsä ja kaikki ne eliöineen, vaikka siellä ei koskaan käytäisikään. Että kyllähän se minullekin on sillä lailla. Ja nehän on jokamiehen oikeuksien puitteissa kaikkien retkeiltävissä kuitenkin. Joo, sitähän ei saa yksityisillä luonnonsuojelualueilla, vaikka niillä on tämä täysrauhoitus. Niissähän ei saa sienestystä ja marjastusta kieltää eikä ole syytäkään. Mutta sen sijaan mitään raivattuja polkujahan niihin ei tehdä, eikä opastustauluja, eikä nuotiokatoksia, eikä mitään semmoisia, mitä on näissä valtion kansallispuistoissa. Että sillä lailla ne on siis täysin koskemattomia, mutta kyllä me toivotaan, että niissä jotkut suurimmat luonnonystävät sentään käviskin katsomassa ja ihailemassa ja ihmettelemässä. Mitä toivoisit suomalaiselta metsätaloudelta? Mikä olisi sun toive? No kyllähän mä toivoisin, että se volyymi supistuisi ihan rajusti, varsinkin kun sillä ei enää ole sitä ratkaisevaa kansantaloudellista merkitystä, mikä oli vuosikymmeniä sitten. Mutta ennen kaikkea mä tietysti toivoisin, että siis realistisesti itse asiassa minähän lopettaisin metsätalouden kokonaan, mutta se on nyt siis siellä unelmien tasolla, mutta että toivoisin, että rajoituttaisiin näihin jo kertaalleen hakattuihin, sit kun ne rupeaa varttumaan, että selluloosapuutahan on jo näillä puupelloilla, mutta sahateollisuuden laita on sitten huonompi. Niissä ei kyllä vielä ole isoa tukkia, mutta että onhan näitä semmoisia harvennusmetsiä,
jotka on koko lailla puoliksi tuhottuja ja niissä nyt olisi vielä tukkipuutakin. Mutta että ei näihin todella siis näihin 100-200-vuotiaisiin metsiin koskettaisi enää missään. Ne jäisi metsätalouden ulkopuolelle.